Hei, Lutku, Hannerin luuvassa. Lutku, menitkö sä oikeasti juomaan sitä litkuu? Ne oli mun mehut. Samperi Lutkuchan, sun pitäisi jättää juominen vähemmän, vaikka telet onkin huomenna. Kato nyt Lutkun naamaa. Ei noin nyt saisi Lutkun noin paljon saarnata. Sitä paitsi Pikortsu ihan enemmän kuin mä. Mut ei se nyt niin paljon. Niin. Ottakaa nyt musta mallia. Mä oon niin täydellinen, että tarvii juomia, et saan miehiä. Vai mitä nörtti?